Tiesithän, että kuuma-ilmapuhaltimia saa myös akkukäyttöisenä. Meiltä Steinelin ammattikäyttöön soveltuvat akku-kuuma-ilmapuhaltimet, ja tämä lämpö jää jopa 500 asteeseen alle 20 sekunnissa. Steinelin 8 ampeerin akulla saadaan jopa 20 minuutin toiminta-aika. Kuuma-ilmapuhaltimessa on elektroninen näyttö, jossa lämpötila voidaan säätää 10 asteen tarkkuudella. Ja myös kätevä sitten, kun työ on tehty, puhallin saadaan jäähtymään ja se pysyy sitten näin.